Riia Öling, keskikenttä. Tai hyökkääjä. Tai jotain semmoista. Mä aloitin futiksen 5-vuotiaana FC Sportissa mun isosiskon kanssa. Se on mua 3 vuotta vanhempi, niin mä aloitettiin niinku 3 ja 2 vuotta vanhempien kanssa treenas yhdessä, niin siinä. Ja idea lähti siitä, että tykkäsin pelata aina päiväkodissa poikien kanssa. Ja äiti sitten pyysi, että mennäänkö treeneihin, ja sitten mentiin. Ja sitten jossain vaiheessa FC Sportissa mä siirryin oman ikäisiin, josta sitten myös mun koko joukkue siirtyi Vasa IFK:n puolelle. Joskus, en tiedä koska. Ja sitten mä pelasin Vasa IFK:ssa B-tyttöikään asti, kunnes 17-vuotiaana mä siirryin PK35 Vantaalle 9 kaudeksi, mutta en ollut vielä valmis muuttaa pois kotoa, niin muutin sitten takaisin Vaasaan vielä 9 kaudeksi, pelaan ykköstä Vaasa IFK:n kanssa. Ja sitten siitä mä siirryin Turkuun TPS:ään ja pelasin siellä 4 kautta yhteensä, mutta siinä välissä viimeisen kauteen mä olin 3 kuukautta Espanjassa Santa Teresassa, mutta se oli syynsä, miksi oli vain 3 kuukautta. Ja sitten olin siis loppukauden Tepsissä. Ja sitten sen jälkeen mä siirryin Tanskaan Brönbyn riveihin. Ja siellä mä olin 1,5 vuotta. Ja sitten sen jälkeen siirryin Växjöhön Ruotsiin. Ja sielläkin mä olin 1,5 vuotta. Ja nyt mä oon FC Rosengårdissa. Mun henkilökohtainen ehkä paras kausi oli mun eka kausi Tepsissä. Mut valittiin naisten liigan parhaaksi pelaajaksi. Se oli ehkä semmoinen läpimurto, että sen jälkeen myös pääsin mukaan naisten AMA-joukkueeseen. Ja sitten siinä kautena me oltiin myös alle 20-pisten MM-kisoissa Kanadassa. Ja sitä edellisen kautena oltiin siis EM-kisoissa Walesissa. Niin ne. Ja no sitten just me voitettiin Tepsin kanssa 1 kausi hopeeta. Se oli aika iso juttu meille. Ja sitten no Tanskassa me voitin ekan kauten kupin ja tokan kauteen mestaruus, niin ne. No, jalkapallo merkitsee mulle aika paljon, että sen takia sitä pelataan, kun se on kivaa ja sen kautta on löytänyt paljon kavereita ja paljon. En kyllä oikeastaan muista, koska on varmaan joskus, olisiko ollut jossain All Stars -pelissä. Varmaan jännitti aika paljon, mutta sitten oli samalla sellainen ylpeä fiilis. Mä tykkään ottaa rennosti. Tykkään lukea kirjoja iltaisin varsinkin. Ja sit, no välillä mä tykkään maalas. Mä välillä tykkään kutoa villasukkia tai jotain pipoja. Mut sit ihan perus kans katsoa jotain sarjoja ja vähän kaikenlaista. Aluksi mä oon vähän ujo ja hiljainen ehkä. Mut en mä oikein tiedä. Aika semmonen rauhallinen. Mut välillä mä tykkään letkautella. Mä niinku tykkään käydä just salilla ja juoksees, mutta kyllä välillä on kiva käydä kavereiden kanssa pelaa jotain padelia. Tai no ihan mitä tulee nyt mieleen, joskus käydä melomassa tai se vähän riippuu missä asuu ja joo. En kyllä tiedä. No jos mä saan ihan päättää, niin mä toivoisin, että mä olisin vaikka joku lääkäri tai joku korkeasti koulutettu henkilö ja voisin auttaa ihmisiä. No kun muhun tutustuu, niin saattaa ehkä tuntua vähän siltä, että mä oon ehkä semmonen hitaasti lämpeävä. Mut sit kun muhun tutustuu kunnolla, niin kyllä mä oon aika semmonen niin kuin hassuttelija ja hyväntuulinen tyyppi.